Sua tarkkaa! Now go the beat! No. Mitä vittua, saatana, mikä tää on? Mitä vittu? Saatana jumalauta, mikä tää on? Se on palapelin palanen, hei. Haloo, arvaa, hei. Se on ihan sun näköinen. Arvaa. Se näyttää ihan sun äitiltäs. Ai vittu, eikö tosissaan saatana? Vittu, mä oikeesti luulin. Joo. Kyllä mä luulen, että se on sun näköinen. Vittu, katsotaan mitä tästä tulee. Vittu. Vittu, mikä tää on? Mun isä saatana. Mut sit puuttuu pillu. Kato, Haista saatana neekeri vittu. Sehän mun näköinen. pidä pelikkä turpakkiin saatana, tämä raskaan sut. In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.